Morjes vaan. En tiedä yhtä miten, mutta minä sain 90-vuotiaalta itseltäni pienen videokokoelman. Siellä tulevaisuudessa 23 vuoden päässä, niin siellä onkin melkoinen hässäkkä. Suomi on muuttunut asuinkelvottomaksi. Katsotaan. Polttoaineista on pulaa, mutta tässä näemme onnellisten arpajaisten voittajien lähdön kohti Välimerta. Kun pienydinvoimalaketju romahti, asunnot muuttuivat sietämättömän kuumiksi. Ihmisiä jäi tänne näille tienoille ja ahkerimmat nostivat talvella jäätä ja sitä kautta yrittävät jäähdyttää asuntoja niin, että sisätiloissa voitaisiin oleskella, vaikka säteilyvaara onkin suunnaton. Bussi. Yhteen bussiin löytyi polttoainetta. Tässä arvonnan onnelliset voittajat lähtevät niin pitkälle kuin naftaa piisaa. Pienillä veneillä ei ole mitään asiaa merelle. Ilma on muuttunut niin, että myrskyt ovat oikeastaan jatkuvia. Rahaa sitä on, mutta sillä ei tee mitään, koska ei ole enää mitään ostettavaa, ei oikeastaan myytävääkään. Niinpä rahaa poltetaan, kun energiaa kuitenkin kaikesta huolimatta tarvitaan, vaikka asunnossa nyt liikaa lämpöä onkin. Pien ydinvoimalaketjun tuhoutuminen tiesi myös sitä, että kaikki rakennukset eivät kestäneet kuumuutta, tärinää. Ne vain sortuivat kerta kaikkiaan. Kerrostaloja on jäänyt pystyyn onneksi. On ihmisillä joitakin suojapaikkoja. Epätoivoiset ihmiset koettavat raunioista tonkia jotain käyttökelpoista, mutta kuten liitteessä tiedotetaan, ei sieltä juuri mitään löydy. Ja mitä löytyykin, se on voimakkaasti säteilevää.